Tietysti se, että tiedetään, että alppihiihdossa polvivammat on erittäin yleisiä. Niitä ei koskaan saada kokonaan pois, se on ihan varma juttu. Ei ole semmoista sidettä, joka laukeaisi jokaisessa tilanteessa sillä tavalla, että se suojaisi tämän polven. Mutta siinäkin pystytään sillä välineiden säätämisellä ja itse asiassa välineiden hankkimisella sellaiseksi, että ne soveltuu juuri sen laskijan tasoon, niin pystytään paljon niitä vammoja vähentämään. Tyypillinen vammahan, mitä yleensä puhutaan laskijassa, on hiihtäjän peukalo. On paljon puhuttu siitä, että mikä siihen on syynä. Mä uskon ja on paljon näyttöäkin siitä, että hiihtäjän peukalon synnyssä suurin syy on se, että ihminen automaattisesti avaa kätensä kaatuessaan. Ja tämmöiset kaikki erilaiset laitteet, joissa on erilaisia tällaisia suksilenkkiä ja näitä muutettuja, niiden laukeamisia, niin niillä ei ole osoitettu olevan mitään niin kuin, merkitystä tässä asiassa. Sen sijaan, jos laskija pitäisi kiinni näistä sauvoistaan ihan kaatumisen loppuun asti, niin todennäköisesti nämä peukalovammatkin saataisiin huomattavasti vähenemään.